paiste on nyt uunissa, mutta täytyyhän meidän siihen jotain makua saada. Eli mä teen nyt jälkimarinointiliemen, jossa kiehuvaan veteen heitetään sokeria, suolaa ja mausteita. Keitetään se hetki, että sokeri ja suola sulaa ja sen jälkeen jätetään se jäähtymään. Näyttääpä 60-vuotias nauta saaneen hyvän värin pintaansa. Pannaan se nyt vielä maustekylpyyn, niin makukin on kohdallansa. 4 tuntia lötköttelyä siellä, niin johan pelittää. Tärkeintä paisten leikkaamisessa se on, että se tehdään poikkisyin. Eikä blondin jipot tähän loppuneet. Mä teen tälle pahtopaistille vielä appelsiinin kastikkeen, johon mä käytän appelsiinimarmelaadia, valkoista balsamikoa ja oliiviöljyä. Sen jälkeen mä lusikoin sen paistin pinnalle ja se saa maustua vielä 2 tuntia. Sen jälkeen tätä nautaa viedään puffapöydästä.